Moikka kaikille, mä oon laivatietäjä. Nyt me mennään Tampereelle tämmöseen, mikä tie nuorisohomma onkaan. Ja tämän videon tavoite on saada yhteiskuva Ronibackin kanssa. Mä en oikeesti tiedä, saako sieltä tai onko siellä mitään semmoista hommaa, missä voi niinku ottaa sen yhteiskuvan, mutta jos ei, niin mä yritän sitä silti. Ja varmaan kikataan sieltä tulos. Se on niinku jossain Tampereella, jollain pakkahuoneella. Siellä on, saadaan ilmatteeksi hodari, limsa ja jotain muuta. Ja sitten siellä on kaikki ilmasta. Ja sitten siellä on joku DJ. Joo. Ja mun sieltä kohta. Ihminen. Joo. Nähdään siinä. Perillä ollaan. Tää on vielä aika tyhjillään. Täällä on ihan suht paljon ihmisiä. Ja heti ekasta hommasta mihin mennään, niin saa ilmatteeksi tämmösiä. Tosiaan, ole avoin. Kun kohtaat täällä ihmisiä, niin rohkeasti vaan mene juttelemaan ja mene pelaamaan pelejä ja niin edespäin. Älä oleta kenestäkään yhtään mitään. Kannusta muita, kunnioita muita. Puutu, jos tulee semmoinen fiilis, että jotain väärää tapahtuu, niin ei muuta kuin puutu siihen tilanteeseen. Ja ennen kaikkea rentoudu ja pidä hauskaa. Kiitos armeeni sanaa, kun tykyrit lukitte lantaa. Tee poosani, tee sä kivostasi kovempi kuin ne sun vahvaa. Niin kuin tääkin flow, sen takia trackille tapparin kanssa. Ja vaikka voi kuukata keikkoja, heitä tulee riittää sinne kunnes mä maassaan. Oon vaan reinannut tarpeeksi paljon, pitää vaan äänessä niin kuin sun radio. Kaikki on ok, mut jos sinä on korkeaa. Ihan mistä vaan, vaikka siis esimerkiksi pituudesta, joka on asia, mihin ihminen voi vaikuttaa. Ja muista edelleen, että se on heidän pikkumaisuuttaan, ei susta kiinni. Sä oot hyvä sellaisena kuin sä oot. Joo, ja itsekin kun mä oon tämmönen metriheikki, niin usein muakin on, tai ainakin nuorempana mua pilkattiin siitä, että koska mä olin tosi pitkä, mä olin myös tosi laiha. Ja just kun moni oli silleen, no sä oot pitkä, niin et sä voi pahastua siitä, että sua pilkataan. Ja mulla tuli siitä aina paha alo, kun mua niin kuin haukuttiin siitä, että mä olin tosi laiha. Niin suosittelen kyllä kaikille, että ei katsi lähteä pilkkaamaan, vaikka ajattelisikin, että toinen ei pahata mieltä, koska ei koskaan tiedä, mikä tuntuu pahalta toiselle ja mikä ei. Se on niinku täälläkin esimerkiksi luki turvallisemman tilan säännöissä, niin annetaan kaikkien olla ketä ne on. Ja ei kommentoida toisten ulkonäköä. Se on kaikkien oma asia, mitä kukaan niin näyttää. Ja kaikki on arvokkaita sellaisia, mitä ne on. Tässä on nämä ilmaiset hodarit ja limsat. Hetki on käsillä. Roniback on täällä. Hetki on lähellä. Sus! Se on ajan kysymys. Koska tässä on niinku ympyrässä ihmisiä. Ai niin, otat sä mun lippiksen? Joo. Tässä on vaikka sun päähän. Money bro. Siitä nyt kauhean huono tullut. Ihan hyvä, että sain edes yhden. Mä yleensä otan joku kolme, mutta nyt tuli otettua vain yksi. Sitten me otettiin kolmisten mun serkun kanssa. Joo. Pari tyyppiä meidän koulusta sai nimmaritkin. Ois voinut itsekin ottaa, mutta kun ei ollut paperia. No niin, tuli otettu pari kuva lisää tämmöstä. Tuli ehkä parempia. No, varmistin nyt vaan, että tuli hyvä.
räppäri Kosti! Eli tänne tulee taas joku DJ. Äsken oli joku arvonta jostain hommista. Siellä oli vaan pari, niin mä olisin voinut voittaa, koska siinä arvottiin 10. Mutta enpä voittanut. Okei, okei. Mikä kau on meidän? Kaikille, kun katsoitte tämän videon. Tapahtuma loppu nyt. Ja ei siinä mitään. Tilaa kanava, tykkää videosta ja tälleen. Ja jos teet ne molemmat, niin saat Ronipäkiltä yhteiskuvan. Toimii. Ja no, moikka.